No niin, tervetuloa kaikki tänne paikallisen verkkolöydettävien webinaariin. Aivan mahtavaa saada tänne näinkin paljon ihmisiä. Meillä on linjoilla porukkaa ja tämä on ensimmäinen laatuaan paikallisesta verkkolöydettävistä, kun puhutaan ja paikallisesta markkinoinnista. Ja meillä onkin tänään hurjasti kivasti asiaa teille. Tässä 45 minuuttia tullaan tiiviisti käymään paikallisen verkkolöydettävyyden haasteita ja ratkaisuitakin myös läpi ja samalla tietenkin, jos teillä tulee jotain kysymyksiä, niin kannattaa laittaa sinne chattiin niitä, niin käydään sitten loppuvaiheessa niitä läpi. Ja meillä sitten siellä moderoi meiltä Fonectalta Minna Tuum niitä ja vastailee sitten sitä mukaan, kun pystyy, mutta toki käsitellään niitä sitten tuossa vielä loppuvaiheessa. Ja jotta voisin tänään esitellä ihan teille, ketä meillä tosiaan tässä webinaarissa esittelee. Mä toimin ehkä isäntänä, jos näin voin sanoa. Mun nimi on siis Esko Felin ja mä oon Fonectalla avainasiakaspäällikkö ja toimin tässä paikallisen verkkolöydettävyyden tiimissä. Ja sitten meillä on täällä myös meidän erikoistähtivieras Laura Kujala Stemman markkinoinnista. Tervetuloa. Tervetuloa. Kiitos paljon. Meillä on myös meidän asiantuntija verkkolöydettävyydessä Paula Ritamäki. Kiitos ja tervetuloa kaikille. Aivan mahtavaa. Mennään tästä suoraan päivän aiheeseen. Meillä on tosiaan teille esitys valmisteltuna, niin katsotaan tästä näin kokonaisuutena, että miten päästään tähän paikallisen verkkolöydettävyyden kokonaisuuteen eteenpäin. Ja me tuossa kun esittelemme itsemme, niin mennään suoraan sitten siitä sitten agendaan. Ja tullaan tänään tutustumaan siihen, että miten haku- ja ostokäyttäytyminen on muuttunut tässä vuosikymmenten saatossa ja sitten sen jälkeen, jotta saadaan pehmeä laskeutuminen, niin sitten katsotaan, että miten tämä paikallinen löydettävyys on käytännössä. Ja Paula sitten kertoo meille muutamia asioita siitä, että kuinka me voidaan tähän muutokseen sitten reagoida, ja antaa sieltä sitten vinkkejä, ja sitten Laura tulee kertoa meille Case Stemmasta, siitä, miten Fonectan avustuksella ja Kontakti Pro-tuotteen palvelun kautta on ollut mahdollista parantaa verkkolöydettävyyttä, ja sitten itse esittelen tässä sitten case julkishallintoa, käydään vähän sitä kautta läpi, että miten siellä julkisella puolella ja sektorilla pystytään tätä asiaa ottamaan huomioon. Ja sitten meillä on käytännölliset vinkit tietysti kaikille evääksi, ettei tule sellainen olo, ettei jäänyt mitään käteen, niin saatte sitten vähän konkreettia siihen loppuun. Ja tosiaan sitten käydään lopuksi sitten myös kysymyksiä läpi ja yritetään varata siihen sen verran aikaa. Ja jos ei jostain syystä joutuu lähtemään aikaisemmin tai muuta, niin sitten toki muistakaa, että tästä tulee tallenne jälkikäteen ja nämä kysymykset tullaan sitten käymään läpi myös jälkikäteen, jos jätetään yhteystiedot sun muuta, niin ei tule mitään ongelmia. Mutta tosiaan aloitetaan tästä haku- ja ostokäyttäytymisen muutoksesta. Vielä 2010-luvun alkupuolella riitti, että tosiaan organisaation kotisivuilta löytyi keskeiset palvelut ja toimipisteiden yhteystiedot. Ja tämäkin on ollut semmoinen muutos, kun mietitään sitten yli 10 vuotta sitten, että Google on ollut vähän erinäköinen esimerkiksi, ja hakuympäristö on ollut hyvin erinäköinen, mitä se nyt tänä päivänä on. Ja jos trendejä mietitään, niin tänä päivänä internetin käyttäjistä 97% on hakenut jonkinlaista paikallista palvelua. Ja 50% kaikista sitten Googlen hauista koskee sitten lähellä käyttäjää sijaitsevia hakuja. Ja se on suunnaton määrä, kun miettii, että mitä tässä on tapahtunut viime vuosikymmenen aikana. Ja näistä 76% vierailee sitten haun jälkeen paikallisessa yrityksessä 24 tunnin sisällä. Ja näistä 28% vierailuista sitten johtaa ostokseen. Ja kun mietitään tätä niin kuin teidän organisaation kannalta, mikä organisaatio tahansa sitten onkin, on se B2C, B2B tai sitten julkinen sektori, niin hyvä ymmärtää, että siellä on jonkinlainen asiakaspolku, mikä syntyy jo siinä hakuvaiheessa. Et millä tavalla siellä näkyy, onko siellä brändi läsnä, onko siellä tiedot läsnä, onko siellä minkälainen vastaanotto, jos näin voi sanoa, niin tätä me tässä pohditaan tämän webinaarin aikana. Nämä paikallisten lähellä minua hakujen kehitys Suomessa on ollut hurjaa, niin kuin sanoin tuossa hetki sitten, ja
vuodesta 2017 eteenpäin oikeastaan ollut hurjasti kasvua, ja kuten huomaatte, niin myös koronavuosina oli merkittävästi kasvua, mikä on sinänsä mielenkiintoista, koska ollaan hyvin moni meistä oltu etänä, ja hyvin moni meistä tietysti käyttänyt niitä paikallisia palveluitakin sitten siinä samalla, ja miettinyt, että onko mikä auki, koska on ollut paljon poikkeusaikoja, ja korona on pitänyt meidät vähän niin sanotusti varpaillaan tässä jatkuvasti. Ja nämä lähellä minua tyyppiset haut on siis hyvin erilaisia, ja tämä syy, miksi me nyt keskitytään lähellä minua tyyppisiin hakuihin, ihan johtuu siitä, että Googlen algoritmi niin kuin lähtee siitä, että löydetään mahdollisimman osuva palvelu sille kyselylle ja haulle, mitä hakija tässä tapauksessa hakee sitten hakuympäristössä. Ja tässä on muutamia esimerkkejä vaan, mutta antaa siitä vähän niin kuin osviittaa, että itse kukin meistä varmasti on etsinyt sitä apteekin aukioloaikaa tai palvelua tai tuotetta, mitä kautta on ollut sitten mielenkiintoista just seurata sitä, että miten me voidaan päästä sinne palveluun tai tuotteeseen, mitä me nyt tarvitaan sillä hetkellä. Me ollaan vähän tämmöistä, nyt anna mulle heti tätä kansaa, että halutaan nopeasti palvelua, ja mä luulen, että se korostuu myös jo tässä hakuvaiheessa, koska siellä tosiaan suurin osa suomalaista nyt menee hakuympäristöön jonnekin, jotta he sitten löytää sen, mitä tarvitsevat. Ja tätä on ihan tutkittu, ja että 73% asiakkaista löytää yrityksen muualta kuin kotisivuilta. Ja nämä tavat hakea tietoa muuttuu jatkossakin. Ja tässä kokonaisuudessa, niin okei, joo, Googlehan on näistä kaikista isoin. Siellä haetaan 30 miljoonaa hakua Suomessa päivässä. Fonectalla haetaan 1,5 miljoonaa hakua päivässä. Ja sitten on kaikenlaisia muitakin kokonaisuuksia tästä näin. Mutta mä voisin oikeastaan meidän asiantuntijat Paulalta kysyä tässä kohtaa, että miten sä näkisit tämän, että miksi tämä on tärkeää, että näkyy ehkä näissä kaikissa verkostoissa, jos mietitään organisaatiota ja niiden verkkolöydettävyyttä? No joo, että vaikka yritys tai organisaatio ei itse käyttäisi tai hakisi tietoa jostain tietystä palvelusta tai digikanavasta, niin Googlen algoritmi arvostaa kuitenkin sitä, että yritys löytyy näistä tärkeimmistä digikanavista, ja sitten Google nostaa sitten korkeammalle organisaation tai yrityksen tietoja hakutuloksissa. Hyvä pointti, koska algoritmi on algoritmi, se ei fiilistä, että onpas hienon näköinen logo, että tomma taidan nostaa tuohon, niin se katsoo ihan puhtaasti niitä tietoja, mitä siinä on laitettu niin sanotusti. Ja jos se hakee sitä eri paikoista, eli kahlaa noita hakualustoja ja karttapalveluita, niin on se tietysti hyvä, että organisaation tiedot sieltä löytyy sitten joka paikasta. Eikö niin, Paula? Ola. Kyllä, no niin. Just näin. Aivan mahtavaa. Ja siis mua, kun mä mietin tätä näin, niin mä törmään tässä hyvin usein ihan niin kuin kuluttajana, kun mä menen hakemaan asioita, niin huomaan, miten paljon eroavaisuuksia siinä on, että miten yritykset ja organisaatiot laittaa sinne tietoa. Ja se voi vaihdella toimipisteittäkin hyvin vahvasti. Ja jos tämä ei ole niin sanotusti yhteneväistä, niin sitten Googlehan ei hirveästi tykkää sitä, ja se ei hirveästi nouse myöskään siellä rankingissa sitten. Ja me välitetään siitä sen takia, koska joka tapauksessa se kahlaa ne kaikki alustat läpi ja katsoo niitä yhteneväisiä tietoja. Et toki sitten Suomesta, kun puhutaan, niin sitten on olemassa hakupalveluita, jotka sitten korostuu tietyillä sektoreilla ja toimialoilla. Fonecta on ollut kotimaisessa tämmöisessä yritystietoja hakupalveluna jo hyvin, hyvin pitkään. Me tunnetaan tämä kenttä todella hyvin. Siellä tehdään niin kuin se 1,5 miljoonaa hakua päivässä, mikä on jo aika paljon. Sitten toki siellä on ne Apple-karttapalvelut ja Googlen karttapalvelut, ja tässä tapauksessa julkishallinnosta puhutaan, niin suomi.fi on hyvin tämmöinen tärkeä hakualusta, mistä sitä tietoa saa. No, mutta tietysti puhumattakaan siitä, että mitä sosiaalista mediasta sitten löytyy, niin se on sitten oma tarina sikseen, että miten kaikkea tätä hallinnoida on ehkä se iso kysymys tässä näin, miten mä pääsen kaikkeen tähän mukaan. Tätä me vähän niin kuin ratkotaan tässä webinaarissa. Ja jotta ei mennä ihan aiheesta sivuun, niin Paula, sä tulet kertoa meille vähän, että mikä se paikallinen löydetty sitten oikeastaan tarkoittaa ja miksi se on tosiaan tärkeää, ja me vähän sitä tosiaan jo sivuttiinkin, niin mä annan sulle tässä kohtaa ajan, niin ole hyvä. Anteeksi, mä menen tässä kohtaa tässä oli välissä, joo. Joo, mä otan väliin tähän näin nämä
mitä kuluttajat näkee ja miksi ne etsii palveluita. Mehän ollaan totuttu siihen, että hakumainoksia tosiaan löytyy hyvinkin paljon siellä. Ja kun me mennään sinne Googleen, niin tässä tapauksessa Google näyttää niitä hakumainoksia ensimmäisenä, koska niistähän on yritykset ja organisaatiot maksanut. Tässä meillä on esimerkkinä autokorjaus Rovaniemellä. Se voisi olla mikä tahansa autokorjaamo tai muukin palvelu, tai vaikka hiuskampaamo tai joku vastaava. Ja tässä tapauksessa sitten niin paikalliset hakutulokset sitten näkyy siellä local packinä, eli tämmöisenä kokonaisuutena, mikä sitten nostaa top 3-5 semmoista yritystä sitten, jotka on lähimpänä ja osuvimpana siellä vaihtoehtona näihin hakuihin, mitä tehdään. Ja nämä orgaaniset hakutulokset on myös tärkeitä siinä mielessä, että sitten kun tehdään hakukoneoptimointia, niin siellä sitten tulee orgaanisia hakutuloksia sitten Googlen haaviin. Ja pitää muistaa, että tämä toimii hyvänä kokonaisuutena, että ei saa unohtaa mitään näistä. Hakumainoksetkin on tärkeitä, paikalliset hakutulokset on tärkeitä osana tätä, orgaaniset hakutulokset yhtä tärkeitä, että nämä toimii yhtenä osana kokonaisuutena, mitä kaikki Google arvottaa siellä ja käy algoritmin kanssa läpi. Ja tässä esityksessä me tosiaan keskitytään siihen paikalliseen hakutulokseen ja katsotaan nyt, miten se vaikuttaa siihen verkkolöydettävyyteen. Ja tämä Googlen hakutulossivu ennen oli tosiaan tämä, mitä oli 2010, niin se näytti tältä. Eli ollaan voitu hyvin helposti hakea vaikka kaakaota tai kahvia tässä kokonaisuudessa, ja sitten se olisi näyttänyt sen jostain ihan mistä tahansa, eikä antanut hirveästi tietoa siitä yrityksestä tai palvelusta, mistä sitä saa. Ja siinä mielessä, jos miettii, että miten se on tänä päivänä, niin Google on selkeästi kehittänyt algoritmia siihen suuntaan, että me puhutaan paikallisuudesta jatkuvasti yhä enemmän ja enemmän. Että miten me voin saada mahdollisimman tarkkaa ja hyvää osuvaa infoa, kun mä haen jotain termiä tässä kokonaisuudessa. Ja miten sä näet tämän, Paula? Onko tässä Googlen hakutulokset vuonna 2022 niin mitään merkittävää Googlen kannalta? No joo, tämä on kyllä tosi hyvä ja selkeä esimerkki siitä, että miten Googlen algoritmi ja hakualusta on kehittynyt viime vuosina ja myös ihan viime vuodenkin puolella just lokaaliin löydettävyyteen entistä enemmän ja korostaa paikallisuutta yhä vahvemmin. Juurikin näin. Eli meidän pitää ymmärtää se, että Google koko ajan kehittää tätä ja sinne tulee useita päivityksiä vuoden aikana, jolloin on pysyttävä niin kuin mukana tässä paikallisuudessa. Et miksi on sitten tärkeää? Ei, se on tärkeää sen takia, koska maailman suurin ja mahtavin hakukonealusta Google tekee tätä työtä siellä jatkuvasti, niin yritysten ja organisaatioiden tulee olla tässä kehityksessä myös mukana. Tämä paikallinen verkkolöydettävyys on osa sitä isompaa kokonaisuutta siellä. Ja se, miten tässä tosiaan on tapahtunut myös muutostaan siinä hakukonekäyttäytymisessä, ehkä ostokäyttäytymisessäkin. Eli nyt on käyttäjät hakee palveluita ja tietoja kirjoittamaan avainsanoja lauseen muotoon. Se ei ole vain enää yksi sana tai kaksi sana. Ja 70% näistä hauista on yli 3 sanan mittaisia. Tämä on iso muutos, mikä tässä samalla kun näytettiin tuosta 2017 vuodesta eteenpäin on tullut tapahtunut muutosta paikallishauissa, niin tämä on se menee siihen samaan muutokseen, että nämä on hyvin pitkiä nämä hakulausekkeet nykyään. Ja tämä hakukone poimii sitten hauista avainsanoja verkon eri kanavista ja tuo sitten esille hakusanoja vastaavat yritykset ja organisaatiot. Ja sitä varmemmin yritys tietysti hakutuloksissa nousee korkeammalle sijoitukselle, mitä useammasta eri verkon kanavasta sen tiedot sitten löytyy. Ja Paolo tulee sitten kertomaan vähän sitten logiikkaa sitten, siihen mä äsken tuossa viittasin, että mitä se niin kuin tarkoittaa, että mitä se Google sieltä niin sanotusti etsii näiden tietojen kannalta, kun se lähtee etsimään sopivaa vastausta. Mutta sitten pitää muistaa, että konversio voi olla niin 2,5 kertaa korkeampi kuin perinteisissä hauissa, niin tämän takia tämä on tärkeää, että meillä on organisaatioina mahdollisuus vastata näihin yli 70% hauista ja 3 sanan mittaisiin hakuihin, koska muuten jäädään siitä niin sanotusti pois siitä näkyvyydestä. Ja joku muu vie sen siinä tapauksessa, kun löytyy enemmän tietoja ja yhteneväisiä osuvia vastauksia sitten näille hauille. Yhtä lailla sitten, kun mietitään niin kuin kansalaisia, kaupunkilaisia ja kuntalaisia, ehkä julkisen sektorin puolella, jokainen meistä on varmaan miettinyt lauantaina tai sunnuntai-aamuna, että onkohan se kirjasto auki siellä Tampereella ja voisiko vielä hakea sieltä lapsille kesäluettavaa ja sitten huomaakin, että okei, siellä on jo kesäajat. Että se mennään sitten eri eventtiin.
No niin, siihen tuli vaan pätkä. No niin, nyt. Pitäisi jatkoa. Ole hyvä. Odotetaanko hetkiä? Jatka vaan jotain puhumista. No niin, ja nyt jatkuu. Niin pitää muistaa, että samat elementit tässä on tosiaan julkisella puolella, että hakukonit poimii tässäkin hauista avainsanoja verkon eri kanavista, ja tuo sitten hakusanoja vastaavat tulokset. Eli tässä tapauksessa tämä Google-yritysprofiili, karttapalvelut ja muiden palvelutiedon hallinta on sitten erittäin tärkeää löydettävyyden kannalta. Ja kotisivut ei enää yksin niin kuin vastaa tähän tulevaisuuden verkkoasioinnin vaateisiin, kuten sitten esimerkiksi, niin kuin, jos mietitään, että ollaan tulossa äänihakuihinkin jossain vaiheessa, se yleistyy jatkuvasti, ja Jenkeissä se on jo arkipäivää, varmasti niin kuin Suomeen aina tulee pari vuotta vähän myöhemmin, niin meillekin tulossa tämmöiset mahdollisuudet. Ja sitten, kuinka me vastataan tähän muuttuiseen hakukäyttäytymiseen, niin Paula tulee kertoa meille vähän niin kuin tarkemmin, että mitä se niin kuin käytännössä tarkoittaa, ja miten me voidaan siihen reagoida. Ole hyvä, nyt se on suora, Paula. joo, kiitos Esko ja hei vaan kaikille täältä Tampereen suunnasta. Ja kuten tuossa Esko alustikin, niin paikalliset tulokset perustuu kiteytettynä osuvuuteen, etäisyyteen ja tunnettuuteen. Ja näiden yhdistelmä auttaa Googleen löytää hakijalle parhaimman ja relevanteimman hakutuloksen. Ja tärkein näistä on tosiaan osuvuus. Eli kuinka hyvin yrityksen tiedot vastaa tehtyä hakua. Ja tulee varmaan kohta toi esitys jälleen takaisin tähän. Se poistui. Varmaan pieni hetki. Mutta tosiaan, että mitä paremmin yritys on täydentänyt itsestään yhtenevästi tietoja verkon eri kanaviin. Ei näy vielä. Tuli joku pieni tässä vaihdoksessa pieni tekninen jumi. No niin, nyt näkyy. Nyt. Yes. Hyvä juttu. Eli on esimerkiksi ilmoitettu toimialat, palvelut, avainsanat, niin sitä todennäköisemmin yritys sijoittuu hakutuloksissa. Ja jos nyt vaikka Esko lähtisi viettää juhannusaattoa Tampereelle ja pohtisi juna-asemalla nälkäisenä, että mistä he löytyisi lähellä kahvila, jossa saa myös lounasta, mitä voisi syödä terassilla. Niin sitten kun Esko hakee tällaista kahvilaa ja Google tarjoaa ensimmäisenä osuvia lokaaleja tuloksia, niin jotta tämä kahvila voi päästä näihin tuloksiin, niin tulee löytyä vähintään Google-yritysprofiili, jossa on aukiolot kunnossa myös juhannuksen osalta, ja löytyy mainintaa lounasta, ja sitten nyt on terassi tai ulkona syömismahdollisuus. Ja taustalla vaikuttaa toki myös palautteissa, kotisivuilla ja muualla verkossa mainitut avainsanat. Kivaksi ajattelit mua, Paula, esimerkkinä tässä näin, kiitos. Joo, totta kai, ja Tampereella paistaa aina aurinko, niin... Nimenomaan. Juhannukseen hyvä paikka olla. Ja yes. Ja sitten toinen päätekijä on etäisyys, eli vastaako yrityksen sijainti tai toimipaikan sijainti ja palvelualue tehtyä hakua ja kuinka lähellä yritys on hakijan sijainnista. Ja esimerkkinä, jos itse kokeilet hakea ravintolaa ilman mitään paikkatarkennetta, niin Google suosittelee sua lähimpänä olevia osuvia ravintoloita sen perusteella, missä Googlen mukaan olet tällä hetkellä. Ja sitten vielä kolmantena tekijänä on tunnettuus, eli kuinka luotettava yritys on Googlen silmissä. Ja tähän vaikuttaa muun muassa edelleen se, että on yhteneväiset tiedot eri tiikkikanavissa, mitä palautteita yritys on saanut ja onko palautteet tuoreita viime vuosina annettuja, ja onko yrityksen omat verkkosivut teknisesti toimivat, ja paljon muita tekijöitä. Ja se, että yritys päivittää sisältöjä eri tiikkikanaviin, vastaa palautteisiin aktiivisesti, niin se kertoo Googlelle, että yritys on edelleen olemassa ja pitää näkyvyydestään huolta. Kokonaisuus on tärkeä olla hallinnassa kaikissa kanavissa. Yes. No, jos nyt otetaan käsittelyyn yksi tärkeimmistä digikanavista, eli Google yritysprofiili, entinen nimi Google My Business, niin mitkä tekijät siinä tulee huomioida lokaalin löydettävyyden suhteen? Ja tämän voisi kiteyttää myös tämmöiseen kolmeen teesiin kuin omista, hallitse ja kuuntele. Ja Google yritysprofiilihan on tavallaan tämmöinen vähän niin kuin yrityksen käyntikortti Google Haun ja kartan puolella, josta tulee löytyä yrityksen tärkeimmät tiedot ja avainsanat tälleen pähkinänkuoressa. Ja jos Google-profiilia ei yritykseltä vielä löydy, niin varsinkin kivijalkaliikkeellä tulee ehdottomasti lisätä. Tai jos joltain toimipaikalla tässä puuttuu, niin se täytyy lisätä, että pysyy paikallisen haukisassa mukana.
Ja Googlestahan löytyy todella paljon Googlen oman algoritmin luomia automaattisia puutteellisia yritysprofiileita, ja niissä voi olla vuosiakin vanhaa tai väärää tietoa. Jos tieto ei yritys itse ota omistukseen, niin tällaista profiilia pääsee kuka tahansa Googlen puolella muuttamaan. Tuo onkin jännä. Mulle tulee mieleen tuosta artikkeli, joka oli Iltalehdessä joku kuukausi sitten. Ja siellä tosiaan niin kuin, nesteasemat oli pääkaupunkiseudulla joku muuttanut nistiasemiksi. Ja mä olin tosi ihmeissäni siitä, niin, ja sitä käytiin sitten läpi siellä ja ihmeteltiin, että miten tämmöinen on voinut tapahtua. Niin on todella hyvä pointti, että kuka tahansa voi siis mennä sinne muutamaan niitä. Ja jos ei yritys ole, tai organisaatio ole ottanut sitä niin kuin hallintaan ja seuraa sitä, niin se voi niin kuin karata vähän käsistä se homma. No joo, just. Tämä oli kyllä tosi hyvä esimerkki, että millaiset mittasuhteet voi saada, jos tiedettä jo ei ole omistuksessa eikä suojelussa, että kuka tahansa Googlen kirjatunut pystyy tekemään sitten näitä muutoksia. Joo, ja tässä tapauksessa on hyvä olla kumppani. Tota me tehdään Fonectella, että me katsotaan niin näiden tietojen perään, ja ollaan sitä tehty jo hyvinkin pitkään, niin on hyvä katsoa, että löytyy sellainen kumppani, joka tähän sitten pystyy, ja on sitä tietotaitoa siihen. Kyllä, just näin. Ja no sitten tämä toinen teesi oli hallitse, eli sitten kun Google yritysprofiili on omistuksessa, niin tiedot tulee hallita, eli pitää ajan tasalla ja täydentää mahdollisimman hyvin, että löydyt niissä kaikissa tarvittavissa paikallisissa hakutuloksissa, ja sitten että asiakkaat pystyy löytämään ja tietämään teidän toiminnasta parhaiten. Ja Google arvostaa sitä, mitä täydempi profiili on, ja tulee löytyä vähintään perustiedot, eli toimiala, yhteystiedot, aukioloajat, jos niitä on olemassa. Vähintään pari edustavaa kuvaa ja kuvausteksti, mistä pystyy sitten näkemään nopeasti, että mitä palveluita yritys tarjoaa. Ja myös Googlen lisämäärällä voi tarkentaa palveluita ja tarjontaa ja päästä sitä monimutkaisimpiin hakuihin. Jos vaikka yritys tarjoaa kotiinkuljetusta, noutopalvelua, livemusiikkia tai vaikka autokaistaa vaikka apteekeilla. Nykyään Googlen tietoa voi laittaa usein myös tämmöisen vielä tarkemman sijaintitiedon, jos liike sijaitsee vaikka kauppakeskuksessa, kauppatorilla tai vaikka Esplanadin varrella, niin siten voi päästä mukaan vielä tämmöisiin hyperlokaaleihin hakuihin, mitkä on vielä tarkempia paikallishakuja. Ja tämä on tämmöinen Googlen aika suhteellisen uusi ominaisuus. Toikin tosi hyvä juttu, koska mä asun lähellä Redi-kauppakeskusta ja se on jotenkin ollut ainakin siinä alussa, se oli hyvin sekava ja mä heti, missä nämä kaupat on ja yritin löytää. Ja mulla meni voimina puoltukin tuntia siinä, kun mä yritin löytää eri osista sieltä sitä tiettyä kohdetta, niin tämä on todella hyvä lisä ja päivitys tuohon. Joo, kyllä just näistä, kun kauppakeskuksissakin on tosi paljon erilaisia toimialoja tarjolla, että se on tosi hyvä tieto. Ja sekin, että Google automaattisesti saattaa laittaa sinut johonkin tiettyyn paikkaan, mistä on ollut vähän ongelmaakin, että on tosi hyvä, että ne on hallinnassa, koska joskus se voi ohjata ihan mihin sattuu tämmöiseen tarkempaan tämmöisillä automaattitiedoilla. Kyllä. Ja sitten tosiaan, kun tiedot on omistuksessa, hallinnassa, niin sitten pitää muistaa myös kuunnella. Eli tosiaan kuuntele ja ole läsnä myös täällä yritysprofiilissa, että se ei ole pelkästään perustietojen esittelyä, vaan se on osana myös maineenhallintaa ja vuorovaikutusta asiakkaille, mikä vaikuttaa myös siihen, että miten sä sijoitut tuolla paikallisessa hakutuloksessa. Ja esimerkkinä, että jos yritys on vastannut vähintään puoleen saaduista arvosteluista, niin Google-algoritmi palkitsee tästä ja lisää teidän Google-keskiarvoon noin 0,35 tähteä taustalle. Eli siten voi sijoittua paremmin, jos haetaan vaikka parasta teidän toimialan yritystä, niin mitä lähempänä teidän keskiarvoon viittä, niin sitä paremmin te sijoitutte. Ja jos niitä Google-arvosteluita ei vielä ole, niin niitä kannattaa rohkeasti pyytää asiakkaalta tai yhteistyökumppaneilta, ja siinä voi käyttää helppoa kutsulinkkiä, jonka voi laittaa vaikka kaikkiin asiakasviesteihin mukaan. Ja sitten myös palautteessa mainitut avainsanat vaikuttaa löydettävyyteen, että jos teillä on vaikka tämmöisiä hyviä vakioasiakkaita, niin heitä voi kannustaa antaa teille sanallista palautetta, mihin on ollut teihin tyytyväisiä teidän toiminnassa. Ja sitten vielä viimeisenä on Googlen kysymykset, ja että kuka tahansa voi yritykselle esittää tämmöisiä julkisia kysymyksiä Googlen yritysprofiilissa, joten on tosi tärkeää, että yritys pysyy näistäkin kärryillä ja vastaa niihin, ja se on myös osana tärkeää maineenhallintaa ja asiakkaiden kuuntelemista. Eli kannattaa olla aktiivinen. Kyllä, just näin.
No sitten, kun Google-profiili on saatu hyvään kuntoon, niin tässä on yksi hyvä esimerkki, että miltä näyttää, kun yritys pääsee paikalliseen hakutulokseen mukaan. Ja kiitos Temmalle, että saadaan tätä käyttää. Tässä on hieno, hieno esimerkki tosiaan. Kyllä, just näin. Tässä on haettu tosiaan Seinäjoelta huonekaluliikettä, joka tarjoaa myös kotiin kuljetusta. Ja Google listaa tässä tuloksia hakijalle Localpack-karttalistauksen, eli top 3 yritystä, joiden profiili vastaa henkilö tekemään hakuja sijaintia Googlen mielestä parhaiten. Ja Google poimii muun muassa toimialan, osoitteesta ja nimestä Seinäjoen, huomioi etäisyyden hakijan sijainnista, arvostelut ja lisämääreet, jossa tuossakin on mainittu kotiin kuljetus heti tuossa ensinäkymässä. Ja taustalla vaikuttaa toki myös muut tekijät, esimerkiksi juurikin onko nettisivut teknisesti toimivat, muiden digikanavien yhteneväiset tiedot, mitkä nostaa tulosta. Mitä tietoa hakija näistä loppujen lopuksi klikkaa, niin siihen vaikuttaa, että millä tasolla arvosteluiden keskiarvo on. Jos se on lähempänä 1 tai 2, niin se on sitten vähän huonompi juttu kuin, että jos se on tässä 4 tai 5 tienoilla, niin houkuttelee sitten klikkaan enemmän. Ja tuotekuva sitten vielä houkuttelee sitten klikkaamaan tulosta. Ja tässä tapauksessa hakija päättää, että Stemman tiedot näyttää hyvälle ja klikkaa profiilin auki. Joo, se tuo tietysti tiettyä luotettavuutta ja niin kuin, brändin kannalta niin kuin kivaa, että se on niin kuin yhteneväinen, niin sitten vaikka sitten verkkosivujen kanssa ja kaiken muun kanssa, mitä tehdään. Se on siellä hakuympäristössä jo toi rakennettu kuntoon. Se on niin kuin ostoikkuna siihen organisaation maailmaan jo siinä hakuvaiheessa. Kyllä, just näin. No sitten kun profiili on klikattu auki, niin hakija näkee yrityksestä vielä enemmän sitten tietoa ja päättää, että onko yhteydessä yritykseen. Ja hakija voi tutkia tässä, että miten yritys on reagoinut palautteisiin, mitä muita lisätietoja on ilmoitettu tuon kotiin kuljetuksen lisäksi. Ja sitten voi lukea, mitä kuvaustekstissä yritys kertoo itsestään. Niin siinäkin voi näkyä sitten vielä tarkempaa tietoa, mikä hakija kiinnostaa. Ja sitten vielä kirsikkana kakun päällä on tuossa alimpana tuommoinen kuvallinen postaus, jossa voi maksutta esitellä tuotteita, palveluita, kampanjoita tai muita ajankohtaisia asioita myös linkin kanssa. Ja tässä tapauksessa Stemmalla on ollut käynnissä juurikin kotiinkuljetukseen liittyvä kampanja, mikä voi sitten hakijaa kiinnostaa, että hän voi tuosta klikata kotisivulle lukea lisää, tai vaikka jo tästä vakuuttuneena klikata suoraan tuonne reittihakuohjeisiin ja mennä liikkeeseen paikan päälle. Todella hyvä. Tämä on mun mielestä mielenkiintoista. Tämä pitää ottaa huomioon myös, että tässä on se Google-algoritmi siellä taustalla, joka välittää siitä, että kuinka täydellisesti tämä yritysprofiili on täydennetty ja kuinka aktiivisia me siellä ollaan. Et pelkästään niin kuin sanoit Peetyseen mielessä kyllä, että kuluttajat tykkää tietenkin, mutta sitten Google tykkää erityisesti, että täällä on ne tiedot, vaikka ajatellaan, että ei niitä sinne tarvitse laittaa, mutta mitä enemmän sinne täydennetään näitä tietoja, niin sitä parempi se sitten taas algoritmin kannalta on. Kyllä, just näin. Ja postaukset on siinä mielessä tosi hyvä keino optimoida profiilia tärkeillä avainsanoilla, koska niitä pystyy julkaisemaan vaikka monta kertaa viikossa, että jos ei yhteystiedot tai palvelut muuten hirveästi muutu, niin postauksilla pystyy sitten aktivoimaan profiilia. Ja se on yksi viestikanava Googlessa asiakkaiden suuntaan ja pystyy ohjaamaan myös linkillä liikennettä kotisivuille vaikka tarjouspyyntöön, mikä auttaa sitten konversiossakin. Niin sanotaan vaikka, että yrityksellä tai organisaatiolla on joku kampanja, missä ne yrittää saada tietoisuutta vaikka jossain tietyissä kanavissa, niin onhan se kiva, että se täällä hakuvaiheessakin sitten täsmää sitä, mitä siellä tehdään loppujen lopuksi, että ohjataan samoihin paikkoihin niin sanotusti, että se täsmää sen kanssa, mitä tehdään jo muissakin kanavissa. Kyllä. Joo. Yes. Tässä oli äsken esimerkki. Pidikö sanoa? Mä menisin sanoa, että mä intron tähän pikkasen sillä tavalla, että tässä on hyvä muistaa, että puhutaan B2C:stä, B2B:stä ja tietysti niin kuin julkisesta puolesta sektorista, niin yhtä lailla nämä tiedot on tärkeitä siellä paikallisessa verkkolöydettyssä jokaisella näin toimialalla. Ja itse kukin voi sitten miettiä siellä omasta puolestani, että millä tavalla mua haetaan, minkälainen mun hakuympäristö siellä on, otanko mä vastaan asiakkaita, millä tavalla, onko mun brändi yhtenäinen sen kanssa, mitä mä teen muutenkin, ja pystyykö mä siellä ohjaamaan jo asiakaskokemusta sillä tavalla, kun siellä haluan, ja ohjata sinne suuntaan, minne haluan asiakkaita. Että onko se niin mahdollisesti täydellisesti hoidettu sinne, kun mahdollista on niin sanotusti. Mutta joo, Paolo, ole hyvä.
Mennään nämä esimerkit läpi. Joo, kiitos. Joo. Ja tuossa on ensimmäisenä esimerkkinä kahvilaketju, millä nyt on, niin kuin tässä puhuttiinkin, tosi tärkeää, että yhteystiedot löytyy ja aukiolojat on kunnossa, erityisesti just lomien ja pyhäpäivien aikaan, koska silloin myös ihan vakioasiakkaatkin tarkistaa, että no, onko se kahvila kiinni vai ei, tai onko se poikkeavasti auki. Ainakin itse katson aina jos on joku tämmöinen kahvilaharrastajan, että onko kahvila poikkeavasti avoinna. Ja sitten myös tuossa oli puhetta noista postauksista äsken, niin kahviloilla on myös tarvetta tiedottaa uusista tuotteista tai muusta tarjonnasta. Ja sitten se olisi hyvä tehdä myös kaikille kahvilaketjun toimipisteille kootusti tuonne Googlenkin puolelle. Ja varsinkin nyt koronan aikaan, kun on paljon poikkeavaa, että tarvitaanko koronapassia tai jotain muuta tämmöiseen poikkeustilanteeseen liittyvää, niin hyvä tiedottaa sitten siitäkin mahdollisimman laajasti. Ja no sitten taas terveyskeskuksilla on ehdottoman tärkeää toki myös, että perustiedot ja aukiolot on kunnossa, mutta sitten myös asiakaspalautteen hallinta on terveysalalla kriittistä, sillä noi aiemminkin mainitsemani noi Googlen kautta antut kysymykset näkyy julkisesti Googlen yritysprofiilissa kaikille. Ja niissä voi henkilöt kertoa ihan arkaluonteisia tietoja heidän terveydestään koko nimellään, ilmoittaa vaikka henkilötunnuksensa ja tosiaan tai kysyä vaikka ihan akuuttia asiaa. Ja tästä ei yleensä tule yritykselle mitään tietoa tai tälle toimipisteelle, mutta ne näkyy siellä julkisesti Googlen puolella. Et varsinkin terveysalalla tulee pysyä kärryllä, että mitä palautetta siellä näkyy, ja sitten ohjata asiakasta olemaan yhteydessä oikeaan paikkaan. Ja toki myös sitten hyvä tiedottaa näistä, jos on jotain esteettömyyteen tai turvallisuuteen liittyviä tietoja, just vaikka maskien käytöstä viime vuosina, tai onko tiloissa koronatestausta, niin niistä on hyvä semmoisia, mitä asiakkaat etsii teistä, niin ilmoittaa mahdollisimman laajasti. Ja no pankeilla on sitten ihan yhtä lailla toki seurata palautteita ja pitää yhteystiedot kunnossa, mutta sitten voi olla myös tarvetta saada dataa siitä, että miten heidän brändiä etsitään ja milloin, kun pankkien toiminta on muuttunut entistä digitaalisemmaksi. Juurikin näin, ja tässä on niin kuin se B2C, B2B ja julkinen sektori aspekti, vähän niin kuin, että mitä siellä hakuvaiheessa tapahtuu, niin siellä olisi hyvä tutkia ja katsoa jo, että miten siellä niin kuin ohjata tätä kokemusta. Ja jos mietitään sitten näitä ratkaisuja, niin tässä on sama juttu, että Fonecta tarjoaa toki sen Kontaktipro-ratkaisun, mutta sen takia me tässä ehkä korostuu näitä tehtyjä asioita, mitä Paula tästä nyt käy läpi. Joo, kyllä, just näin. Ja tosiaan tarpeita on tosi monenlaisia, eri aloilla erilaiset ja erilaisia asiakaskuntia ja käyttäytymistä, ja tässä oli ihan vain muutama esimerkki, mutta tosiaan, jos on sellainen kattava työkalu käytössä, mistä pystyy hallinnoimaan yhdellä kertaa tietoja ja palautteita kootusti, julkaisi sisältöä vaikka kaikille toimipisteille yhdellä kertaa eri kanaviin, niin helpottaa kyllä kummasti. Ja sitten tosiaan, jos pystyy saamaan myös kattavaa analytiikkaa siitä, että miten organisaation toimipisteet vertautuu keskenään, että pystyy sitten kehittämään yrityksen toimintaa kohdennetusti. Voi tutkia vaikka just maakunnittain tai jos organisaation kuuluu erilaisia toimialoja, niin esimerkiksi Fonectan kontaktityökalulla pystyy sitten tällaistakin tutkimaan ja tekee myös ajastuksia noiden tietojen päivityksissä. Juurikin näin. No niin, kiitos Paula sulle ajasta. Palataan ehkä noihin kysymyksiin tuossa loppuvaiheessa. Siellä on toivottavasti tullut chattiin kysymyksiä. Laittakaa sinne tosiaan, jos tulee jotain mieleen. Tältä kannalta niin yritän käydä niitä tuossa vielä loppuvaiheessa läpi. Ja sieltä ehkä vastaillaankin jo niihin. Nyt mä haluaisin esitellä tässä kohtaa Case Stemman, eli meiltä tulee tosiaan Laura Kujala Stemman markkinoinnista keskustelemaan siitä, miten ne on Fonectan kontaktityökalun kautta pystynyt ratkaisemaan näitä paikallisen verkkolöydettävyyden haasteita. Ole hyvä, Laura. Kiitos. Tosiaan Kujalan Laura Stemmalta vastaan meillä valtakunnallisesta markkinoinnista kokonaisvaltaisesti ja istun täällä Jyväskylässä meidän pääkonttorilla. Ja mä ajattelin, että käydään ihan eka muutama sananen Stemmasta alkuun, ketä me ollaan ja mitä me tehdään. Ja sitten mä tosiaan avaan, että mitä se paikallinen näkyvyys meille merkitsee ketjuna ja sitten paikallisten myymälöiden näkökulmasta haasteita ja miten sitten tosiaan ollaan päädytty Fonectan tarjoamaan Kontakti Pro-järjestelmään ja mitä se ratkaisi näistä haasteista. Mutta tosiaan ihan alkuun,
alkuun niin Stemma on lähes 50-vuotias kotimainen huonekaluketju. Me ollaan isoista huonekaluketjuista se kotimaisin. Voit muuten laittaa seuraava slaidi. Yes. Ja meillä on tosiaan tällä hetkellä 33 myymälää ympäri Suomen. Ja sen lisäksi meillä on myös verkkokauppa, jota me sitten hallinnoidaan tältä pääkonttorilta. Me ollaan täysin yrittäjävetoinen ketju, eli jokainen Stemma-myymälä on meidän paikallisen kauppiaan omistama, ja myös verkkokauppatilaukset ohjataan myymälöihin. Se tarkoittaa siis käytännössä sitä, että jos sä tilaat tuotteen Stemman verkkokaupasta Ouluun, niin se tilaus ohjataan Oulun kauppiaalle, ja he hoitaa sen tilauksen loppuun. Tällöin siis myös verotulot jää sinne asiakkaan paikkakunnalle ja paikalliseen hyvään, yhteiseen hyvään, eli pystyy vaikuttamaan siihen oma alueensa hyvinvointiin ostaessaan meiltä, myös sieltä verkkokaupasta, eikä pelkästään kivijalkamyymälästä. Meillä se kauppiasvetoisuus ja paikallisuus on elinehto, ja kauppiasvetoisuuden takia meillä on mahdollisuus tarjota sille asiakkaalle räätälöidympiä ratkaisuja. Me pystytään muun muassa, kauppias pystyy tarjoamaan asiakkaalle Stemma-mallistoon kuuluvien huonekalutoimittajien ulkopuolelta vielä yksilöllisempiä tarpeita vastaavia kalusteita esim. Räätälöimään ja tekee mittatilaustuotteita muita tavarantoimittajia hyödyntää. Ja paikallisuudesta johtuen se meidän paikallinen näkyvyyshän on äärimmäisen tärkeää. Ja koska me ollaan ketju, ja meillä on kuitenkin 33 yrittäjää ja myymälää heidän kautta sekä verkkokauppa, niin se tuo tosi paljon mahdollisuuksia tähän liiketoimintaan sekä tietysti sit niitä haasteita, kun ne kuluttajien tiedonhakumetodit on muuttunut tässä 50 vuoden matkalla aika radikaalisti, niin kuin tuossa nyt aiemmin käytiinkin läpi. Meidän tulee ensinnäkin ketjuna olla yhteneväisiä viestinnässä jokaisessa kanavassa ja sitten tietysti kannattavuuden näkökulmasta jakaa sitä ajantasaista tietoa kuluttajille lukuisissa eri hakukoneissa ja miettiä sitten tietysti myös sitä, että mikä on sen yrittäjän fiksua ajankäyttöä. Ja tosiaan nyt seuraavaksi avaan vähän Stemman näkökulmasta tiivistetysti lisää, että mitä se paikallinen näkyvyys siellä hakukoneissa merkitsee, mitä haasteita ja kuinka ne on ratkaistu. Ja tässä hienosti Esko sieltä vaihtuikin oikean slaidin näkyviin, eli mä oon listannut meidän suurimpia haasteita ja tärkeimpiä asioita, joita tulee ottaa huomioon, kun puhutaan siitä paikallisesta näkyvyydestä. Ja ensimmäisenä siellä on ajantasaisuus. Kun me puhutaan perinteikkäästä kivijalkatoiminnasta, niin me ymmärretään, miten tärkeää se tietojen, kuten niiden aukioloaikojen, on olla ajantasalla siellä asiakkaiden käyttämissä hakukoneissa. Mikäänhän ei ole ärsyttävämpää kuin se, että sä katot Googlesta, että joo, liike on auki, hyppäät autoon, parhaimmassa tapauksessa asut maakunnassa ja ajat vähintään 20 kilsaa sinne huonekaluliikkeeseen ja huomaat siellä liikkeen ovella, että ei hitto, tämä onkin suljettu. Ja tämän lisäksi ajantasaiset kampanjat, joita meillä Stemma-ketjulla vaihtuu lähes kuukausittain, on oltava jiirissä ihan samoista syistä siellä hakukoneissa. Jos ajatellaan, että asiakas näkee Stemman mainoksen vaikka Facebookissa huonekalusta, jonka haluaa ostaa, kuukaa sen lähimmän myymälän, eikä siellä business-profiilissa näy tarjouksesta mitään, tai myymälän Facebook-sivulla ei lue mitään tarjouksesta, niin, tai ylipäätään sille tilille ei ole tapahtunut vuosiin mitään, niin voi herätä epäilys asiakkaalle, että joko tämä tarjous ei koske tätä myymälää, tai että onko tämä myymälä edes enää toiminnassa. Ja sen takia sitten jättää kokonaan sinne myymälään menemättä. Ja kivijalkatoiminnalle olennaisinta kuitenkin on, että sinne myymälään tulee asiakkaita. Ja siihen ajantasaisuuteen liittyen on tärkeää myös olla aktiivinen siinä arvosteluihin vastaamisessa, niin kuin tuossa käytiinkin läpi. Eli se työmäärä ei rajoitu suinkaan siihen, että poikkeusaukioloajat ja ne kampanjat käyvät iskemässä tarvittaessa sinne näkyviin ja päivitellään Facebookia ja Googlea. Sitten toisena toi kannattavuus, eli ihan niin kuin liiketoiminnan kannattavuuden kannalta, jos ajatellaan ja tarkastellaan sitä ajankäytöllistä menoa, niin jos meillä on sama kampanja meneillään ketjussa, ja, niin onko järkevää, että jokainen myymälä käy naputtaa ne samat tiedot Googleen ja Facebookiin? Ei. Eikä ole järkevää myöskään, että kauppiaat käyttää aikaa
siihen kanavaan tutustumiseen ja, tai sen koko kanavan käytön opetteluun tai pahimmassa tapauksessa ostaa, jokainen yrittäjä ostaa paikalliselta mainostoimistolta tämän työn, jolloin voidaan kuvitella, kuinka iso potti siihen sitten tulee maksettavaksi, jos ajatellaan 33-kertaisesti. Sitten tietysti yleisesti ketjun yhtenäisyys. Kun puhutaan ketjutoiminnasta, niin viestinnän yhteneväisyys ja brändin yhteneväisyys. Jos on, tai ajatellaan, että meillä on kampanjoita, niin meidän täytyy puhua samalla tavalla niistä ja yleisesti meidän yrityksistä. Jos 33 yrittäjää kirjoittaa kampanjasta vähän aina eri tavalla Googleen tai Facebookiin, niin me voidaan sanoa hyvästi siinä vaiheessa yhtenevälle viestinnälle kuluttajan suuntaan. Summa summarum. Loppujen lopuksi suht pienestä asiasta tulee aika iso työmäärä ja yrittäjällä on muutenkin monta rautaa tulessa, niin on tärkeä asia saada niin kuin, tämä helposti hoidettua yrittäjien näkökulmasta, jotta he pystyvät keskittymään siihen kaupan tekemiseen kivijalassa. Ajankäytöllisen ja brändin yhteneväisyyden säilyttämisen vuoksi me Stemmalla päätettiinkin, että me keskitetään tämä työ pääkonttorille ja hallinnoidaan sitä täältä. Kuitenkin kun me tehtiin tämä päätös, niin sehän ei ratkaissut mitään muuta kuin sen yhteneväisyyden haasteen. Eli joo, me kerrotaan jokaisessa profiilissa asioista samalla tavalla, mutta kuitenkin sitten se yksi ihminen siellä pääkonttorilla niin joutuu naputtamaan tämän tai nämä asiat kirjoittamaan 66 kertaa, kun puhutaan business-profiilista, sitä Google My Business tai entiseltä nimeltään, ja sitten vielä Facebook-profiileista, josta tulee tosiaan 66 tiliä. Ja käytännössä siis kirjautumaan jokaiselle tilille aina erikseen ja kirjoittamaan, copypastettamaan sen sinne. Puhumattakaan siitä, että meidän kampanjat vaihtuu yleisimmin sunnuntai-maanantai-yönä, jolloin ne tiedot ei sitten ole ajantasalla oikeasti silloin aamulla maanantaina, kun joku asiakas olisi jo ehkä menossa vaikka myymälään tai verkkokauppaan asioimaan. Eli myös tämä ajankäytöllinen niin kuin ihan työaika, koska sitten menisi yötöiksi. Ja siitä me päästäänkin siihen, että mikä oli sitten ratkaisu, niin se oli tämä Fonectan Kontakti Pro. Eli me aloitettiin yhteistyö Fonectan ja Kontakti Pro-järjestelmän kanssa, ja me saatiin yhdistettyä nämä kaikki 66 tiliä sinne yhteen paikkaan, eli sinne Kontakti Pro-järjestelmään. Ja tietoja hallinnoidakseen ei siis tarvitse kirjautua kuin sinne yhteen järjestelmään. Ja parastahan siinä on, että me pystytään tekemään niitä muutoksia pulkkina. Kun on ketjutoimintaa ja me halutaan, että tiedot on yhtenäisiä, niin mä pystyn sieltä kliksuttelemaan kaikki 33 myymälää ja tekemään sen päivityksen yhdellä kertaa kaikille tileille, jos se on tällainen niin kuin yhteneväinen muutos. Sen lisäksi, siellä pystyy tekemään pulkkina, niin me käytetään tosi paljon myös ajastusmahdollisuutta. Me pystytään ajastamaan muun muassa aukioloaikoja sinne, jos me tiedetään, että myymälät esimerkiksi on juhannuksena suurin osa kiinni, niin me ajastetaan ne jo valmiiksi sinne näkyviin, jolloin se ei ole sillä hetkellä, kun asiakas on, että nyt mä lähtisin juhannuksena, vaan he näkevät sen jo etukäteen, että okei, tämä ei ole juhannuksena auki, menenpäs jo tällä viikolla käymään. Ja sitten meillä on Facebook-kansikuvan vaihdokset. Esimerkiksi mä pystyn ajastamaan yhden kerran viemään sen kuvan sinne järjestelmään ja valitsen, kelle se päivittyy sinne Facebookiin. Ja tietysti sama juttu näissä vaihtuvissa kampanjoissa. Eli mun ei tarvitse tehdä kuin yksi postaus tuolla kontaktiprossa ja mä valitsen, että se menee Googleen ja se menee myös Facebookiin ja se tulostuu kaikille. Ja sitten arvosteluihin vastaaminen. Sähköpostiin automaatiolla tulee viesti, että nyt on tullut tälle ja tälle myymälälle arvostelu, ja siihen voi suoraan käydä vastaamassa. Tämän lisäksi siellä Kontakti Prossa on seuranta, mikä on tosi kätsy. Itse tulee käytettyä seurantaa Google-arvostelujen keskiarvosta verraten kilpailijoihin ja mihin me sijoitutaan verraten kilpailijoihin, esimerkiksi siellä Local Pack-sijoituksissa. Ja jos huomaa, että okei, nyt on vähän laskenut tämä, niin heti voi ruveta tekemään toimenpiteitä. Sitten tietysti lisäksi, mitä katsotaan, niin on se, että me pystytään seuraamaan siellä vaikka siellä Local Pack tai Business Profiilissa tehtyjä klikkauksia, mitä se kuluttaja on tehnyt, mitä toimintoja siellä, esimerkiksi kuinka paljon sieltä on tullut suoria puhelinsoittoja, eli on klikattu sitä puhelinnumeroa, myymälän puhelinnumeroa, ajo-ohjeiden klikkauksia tai ihan verkkosivu tai kauppaan
siirtyneitä kävijöitä. No sitten ajankohtaisuudesta. Sen lisäksi, että muun muassa ne aukioloajat ja kampanjat on aina ajantasaisesti näkyvissä, niin valtakunnallinen FB-tili on tämän Kontakti Proon avustuksella yhdistetty myymälöiden tileihin. Käytännössä tarkoittaa siis sitä, että kun me tehdään postaus valtakunnalliselle tilille, se tulostuu jokaisen myymälän Facebook-postaukseksi. Ja tämä mahdollistaa sen, että jokaisen myymälän tili on aktiivinen aina ja ajankohtainen riippumatta siitä, päivittääkö se myymälä itse sitä kanavaa ikinä. Sitten tietysti tuo näkyvyys, eli me pystytään tekemään niitä muutoksia sinne palveluihin ja muihin yhteisiin tietoihin pulkkina ja tarvittaessa ajastetusti. Se on se oikeastaan se kaikista tärkein asia, eli mun ei tarvi juuri sillä hetkellä, kun se tilanne on päällä, niin tehdä niitä muutoksia, vaan mä pystyn tekemään niitä etukäteen ja suunnittelemaan omaa työaikaani. Sen lisäksi, että me ollaan pystytty varmistamaan tällä Kontakti Prolla ketjuviestinnän yhteneväisyys ja brändiyhteneväisyys Googlessa ja Facebookissa, me ollaan säästetty sitä aikaa vähintään 33-kertaisesti, niin se Kontakti Proon käyttöönoton jälkeen niin me ollaan listauduttu sinne Local Pack-listauksiin top 3, eli meidän näkyvyys on parantunut, koska me ollaan oikeasti panostettu näihin tietueisiin ja niiden päivittämiseen. Siinäpä pähkinänkuoressa, mitä Stemma tekee paikallisen näkyvyyden eteen ja miksi se on meille tosi tärkeää. Ja Kontakti Pro on ollut kyllä äärimmäisen hyvä työkalu tähän hommaan. Kiitos. Kiitos Laura. Aivan mahtavaa. Mun mielestä kun mennään eteenpäin tästä näin, niin katsotaan nopeasti, mitä tämä tarkoittaa case julkishallinnon kannalta. Ja se on selkeästi samanlaisia elementtejä, kuten tuossa Stemmallakin. Tämä manuaalinen tiedonhallinta voi olla haastavaa ja poikkeusaukioloja ja aukioloja, yritetäänkö laittaa sinne juhlapyhien kannalta, niin se voi olla hyvinkin hankalaa. Ja sitten usein puuttuu omistajuuden puute, mikä vaivaa myös siellä julkisella sektorilla. Tässä on esimerkkinä oppilas, joka on huumorilla laittanut tämmöisen Hornsey Prison and Hell on Earth, eli vankiloja helvetti maan päällä, muuttanut koulunsa nimeksiksi, ja sen osoittaa taas sen, että omistajuutta voi vaihtaa kuka tahansa siellä, ellei se ole sitten hoidassa jollakin tavalla. Ja tässä on tullut monta kertaa jo esille se, että miksi kesä aukioloilla netissä, tuossa on siitäkin esimerkki, mutta muistetaan se, että sen sijaan, että yrittää vaivalloisesti päivittää kaikkia tietoja kaikkiin kanaviin, niin etsitään niitä ratkaisuja ja mietitään, että millä sen tavalla se voisi tehdä fiksusti ja sillä tavalla, että se säästäisi kaikkien hermoja ja aikaa. Ja samoja elementtejä tässä julkisella puolella on siinäkin mielessä, jos mietitään sitten tosiaan kirjastopalveluita esimerkiksi, että halutaan olla siellä kuunnella asiakasta ja hallita niitä tietoja, omistaa ne tiedot oikealla tavalla, että ne on siellä yhteneväiset, ei pelkästään siinä yritysprofiilissa, mutta kaikissa kanavissa, jotta Google nostaa sitä siellä sitten hauissa. Ja palveluiden saavutettavuus ja asiakaskokemus säilyy jo siellä hakuympäristössä sellaisella tavalla, että on hauska asioida esimerkiksi kirjastossa tai mikä sitten onkin se julkisen sektorin palvelu. Ja tosiaan Fonecta-kontaktin avulla, niin kuin tuossa Laura hyvin sanoi Stemman esimerkin kautta, niin yhtä lailla myös tuonne on mahdollista saada julkisen sektorin tiedot kontaktia alustan kautta sitten ihan kaikkialle verkkoon. Ja tämä on sen takia tärkeää, että tässä on elementtinä se, että on esimerkiksi suomi.fi, joka on tälle ihan lain puitteissakin ihan tärkeä, jonne tämmöinen palvelutiedontovaranto, jonne on hyvä saada nämä tiedot myös samalla, ja meillä on tämmöinen PVT-integraatiomahdollisuus tähän näin, ja se helpottaa sitä, että tosiaan ei tarvitse itse käydä joka eri paikassa sitä sitten tekemässä. Ja tämä ajansäästö on ehkä tässäkin se ehkä se tärkein asia, mitä kannattaa ottaa esille. Ja mä kuvittelisin, että organisaatioissa julkisella puolella nimenomaan tämä on semmoinen, mitä etsitään ja pohditaan jatkuvasti. Ottaa myös sitten tietysti asiakaspalvelupuolelta sitten pullonkauloja pois sit samalla, kun osataan jo tässä hakuvaiheessa ohjata ihmisiä oikeaan paikkaan. Mutta sitten mennään näihin käytännön vinkkeihin tähän loppuun. Mennään nopealla aikataululla, ettei yllätetä ihmisiä siinä, että pitää lähteä pois. Ja jos olette jo lähtenyt pois, niin saatte tosiaan tallenteen tästä näin.
varmistetaan, että kaikki toimipaikat löytyy oikein ja ajantasaisin tiedoin, koska se tosiaan vaikuttaa sinne löydettävyyteen ja paikallinen hakukoneen näkyvyys tosiaan paranee. Ja tämä on nimenomaan ei pelkästään sen takia, että asiakkaat eli kuluttajat etsii tietoa, mutta että algoritmi tosiaan käy kaikki nämä tiedot läpi eri kanavista, niin sen takia se on olennaista. Huolimatta siitä, mitä meillä on fiilis siitä, että jaksetaanko me nyt olla jossain Syleksissä tai jossain muussa, mikä ei kuulosta tutulta hakualustalta. Ja sitten pitää varmistaa, että ne on yhteneväisesti siellä ne tiedot, niin se on siinä mielessä ihan hyvä vinkki, koska jos te katsotte, vaikka itse haette yrityksiä, niin näette aika paljon erilaisia ratkaisuja, että jotkut siellä on selkeästi tajunnut tämän paikallisen verkkolöydettävyyden ja seuraa sitä Googlen päivitystä ja sitä aikaa, mihin Google trendaa tällä hetkellä ja mihin se on kehittämässä asioitansa. Se osuvuus on siinä tärkeä, etäisyys on tärkeä ja relevanttius on tärkeä. Sitten kuunnellaan, niin kuin Paula sanoi hyvin, annetaan se vastaus siellä, missä sitä etsitään, niin lopputuloksena sitten se asiakastyytyväisyys on parempi ja asiakaskokemus on parempi. Ja tässä Laura sanoikin hienosti, että pystytään tekemään niitä ajastettuja julkaisuja, jotka sitten ohjaa ja sinne pystyy laittamaan kysymyksiä ja vastauksia, kuten Paula sanoi tuossa noin, joka antaa sitä lisätietoa, ei pelkästään sille kuluttajalle, myös sillä algoritmille, joka sitten seuraa näitä täydennettyjä tietoja siinä yritysprofiilissa. Ollaan aktiivisia. Sitten tehostetaan sitä tiedonhallintaa sillä, että yritetään löytää ratkaisuja, että millä voidaan hallinnoida sitä yhden työkalun kautta, koska semmoisia on jo olemassa. Ponecta-kontakti on ehkä sanotaan näin, että me ollaan Suomen ykkösyritys tässä tiedossa. Me aloitettiin aikanaan puhelinluettelua tiedoista ja yritystiedoista ja ollaan aina yhdistetty ihmisiä yrityksiin ja sillä tavalla, että löydetään oikeasta paikasta oikeaan aikaan. Niin sitten kun me ollaan läsnä, ollaan aktiivisia niin, ja seurataan niitä tuloksia, niin pystyn varmasti takaamaan sen, että paikallinen verkkolöydettävyys paranee merkittävästi. Ja näkyvyyttä, kun mietitään Googlessa, niin tätä voi tosiaan tutkia sitten eri mittareilla, että se seuranta on tosiaan tässä tärkeää, niin siellä tehdään suorahakuja, brändihakuja ja paikallisia hakuja. Ja Paula, onko sinulla joku hyvä yhden lauseen tämmöinen hyvä pointti tässä näin, että mitä kannattaa seurata? No yhden lauseen pari lausetta. Just, että on tosi tärkeää, että on saada dataa, että millaisista luvuista ensinnäkin lähdetään, kun tämä paikallinen löydettävyys ja Google-profiili on startattu, miten ne kehittyy, ja siitä, ettei tarvitse näitä ihan kaikkia mittareita ja kaikkia lukuja seurata, mutta ottaa vaikka kaksi osuvinta, mitkä just teidän toimialalle on ne kaikista tärkeimmät. Ja mä sanoisin, että näistä vaikka tuossa luoteltu noita erilaisia mittareita, niin toi direct suorahaku tarkoittaa sitä, että joku on hakenut teidän yrityksen nimellä suoraan tai jotain teidän toimipistettä. Ja se usein viittaa sitten, että on palaavia asiakkaita tai semmoisia henkilöitä hakee, jotka tuntee teidät jo aiemmin. Ja sitten taas, jos haluatte tutkia teidän brändin löydettävyyttä, niin noi brändihakutulokset kertoo sitä, että joku on hakenut teidän ketjun nimellä tai teidän tuotemerkillä, mitä te tarjotte. Ja siitä voi vähän tutkia, että kuinka kiinnostava teidän tarjoamat brändit on. Ja sitten on toi Discovery, paikallinen hakutulos, ja se tarkoittaa sitä, että sillä pystyy tutkimaan tota lokaalilöydettävyyden tehokkuutta hyvin, että jos niissä saa paljon osumia, niin se tarkoittaa sitä, että teidän yritys on saanut osuman juurikin niissä Googlen top 3 lokalbackin paikallisissa hakutuloksissa. Eli silloin on joku hakenut teidän tarjoamaa paikallista palvelua, tuotetta tai toimialaa, joka vastaa teidän yrityksen tietoja. Et mitä paremmin se nousee, niin se on varsinkin uusille yrityksille hyvä mittari saada nousuun, koska silloin teidän yritys on sit saanut enemmän löydettävyyttä myös uusille potentiaalisille asiakkaille. Eli tuo on myös ehkä niin kuin bränditunnettuudenkin kannalta ihan tärkeää. Eks niin? Kyllä, just näin. Ja tosiaan helpottaa, että on mukana kumppani, joka auttaa tulkitsemaan näitä lukuja teidän puolesta, että ei tarvitse itse pärjätä näiden kanssa ja sitten pystyy suosittelemaan konkreettisia toimenpiteitä, mitkä teidän toimialalla on just ne toimivimmat. Juurikin näin. Kiitos Paula. Ehkä summa summarum,
muistetaan, että se paikallinen verkkolöydettävyys on yhdistelmä näitä kaikkia, eli hakumainoksia, paikallisia hakutuloksia, orgaanisia hakutuloksia. Se on tosiaan Google se algoritmi, joka käy läpi näitä kaikkia kanavia ja verkostoja ja katsoo, että onko siellä yhtenäväiset tiedot ja muuta. Ja hakumainokset on yksi tapa, millä sitä voi boostata. Paikallinen hakutulos on myös osa tärkeää sitä kokonaisuutta niin näistä asioista, mistä me ollaan käyty sitä läpi, ja tietysti orgaaniset hakutulokset. Tämä on todellakin yhdistelmä, mitä kannattaa ottaa ihan niin sanotusti siihen työkalupakkiinsa, kun haluaa sitä paikallista verkkolöydettävyyttä parantaa. Ja muistetaan vielä sitten ainakin nämä neljä asiaa. Google Business Profiili on hallussa, eli omistetaan se tieto. Ja sitten, että se ei riitä, että se on olemassa se Google My Business siellä. Käyttäjät toki hakee sitten myös Googlen ulkopuolella eri kanavista. Että ollaanko näkyvissä niissä ja löytyykö yhtenäväiset tiedot sieltä ja oikeat tiedot. Ja onko ne duplikaatit poistettu sieltä sun muuta, että ettei tule virheellistä tietoa annettua hakijoille. Sitten osaaminen plus työkalut tarkoittaa sitä, että pitää olla ne työkalut ja alustat, mitä kautta se pystyy hallitsemaan sitä omaa tietoansa ja säästämään aikaa ja hermoja. Ja sitten isoille organisaatioille tämä on tietysti tärkeää, että jos sellainen työkalu on, mutta sitten sitä osaamista vielä tuo siihen mukaan sitten kun esimerkiksi kumppaneiden kautta, kuten Paolo tuossa mainitsi, ja jotta osataan tulkita sitä dataa, mitä sieltä niin sanotusti tulee, niin ohjataan strategisesti. Mut paikallinen verkkolöydettävyys kytkeytyy siis tiivisti tähän kukonemainontaan, optimointiin ja sekä muuhun digimainontaan. Et kokonaisuus ratkaisee ja mun on ollut ilo tässä näin kuunnella Paulaa ja Lauraa. Mä haluan kiittää teitä, te olette vetänyt todella hyvin. Mä toivon, että kuulijat myös, jotka tässä nyt webinaarissa olette läsnä osallistujina, niin olette saaneet myös jotakin eväiksi tähän tästä näin kokonaisuudesta. Koska meillä on enää muutama minuutti aikaa, niin ehkä otetaan yksi kysymys sieltä sattuu löytymään ja sitten ehkä me ei otetakaan kysymyksiä. Mä luulen, että niihin on vastattu tuolla chatissa jo. Jos ette ole saanut vastauksia siihen teidän kiperimpään kysymykseen, mä haluan tässä kohtaa kiittää ja sitten sanoa, että paikallinen verkkolöydettävyyden auditointi on mahdollista järjestää kenelle tahansa yritykselle kautta organisaatiolle, niin kannattaa toi linkki ottaa tuosta ylös itsellensä. Ja toki, jos tulee mitään niitä kiperimpiä kysymyksiä, niin voi lähettää esko.feliin@fonecta.comiin. Ja me vastaan jälkikäteen ihan mielellään ja käyn läpi asioita. Ja otan tietysti vastaan palautetta myös tästä webinaarista ja haluan kuulla myös, että miltä teistä tuntuu olla mukana ja olisitko toivoneet jotain muuta lisäselvitystä johonkin tiettyyn asiaan. Tässä kohtaa mä kiitän Paulaa ja Lauraa ja kaikkia osallistujia. Että olette päässeet tähän paikallisen verkkolöydettävyyden webinaariin ja toivotan oikein hyvää jatkoa tästä eteenpäin. Otetaan se paikallinen verkkolöydettävyys haltuun. Kiitos kaikille.